Heipä hei ja tervetuloa takaisin. Seurataan Suomen Pro Tourin kesän 2020 kolmannen osakilpailu Tampereen finaalikierroksen viimeisiä 9 väylää. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana selostamassa tietenkin Rauli Rändi Savela. No niin, eihän siinä. Taas mennään ihmettelemään, mitä nuo Kuopion pojat tekee ja miten se Väinö pärjää mukaan. Aivan. Elikkä ensimmäisen 9 väylän jälkeen tilanne tosiaan niin, että Niklas Anttila johtaa kokonaistuloksella -14. Kahden heiton takana on Väinö Mäkelä. Siitä sitten 3 heittoa taaksepäin on Jesse Nieminen ja meidän heittuessa tässä kameran takana sitten, tai kameran edessä, niin sitten 5 heittoa Jessen takana on Mikael Räsänen. 10 heittoa kereistä. Voidaan varmaan laskea jo Mikael pois kärkikamppailusta. Joo, tuskin siellä niin suuria heittoja tapahtuu, että väyliä ei ole enää kuin 9 jäljellä, mutta meillä on kuitenkin 3 kivikovaa kisaajaa. Kuka vie ykköspaikka? Kyllä, kyllä. Ja rahasta palaa tietysti Mikaelkin edelleen. Että joo, aivan. Ei missään nimessä pois niin kuin kilpailusta, mutta varsinaisesti voitosta ei ehkä sillä tavalla kisa. Ja Väinö pääsee heittämään, näköjään onko sillä taas? Ei tuo ei ole midari, tuo taitaa olla jo väylä driveri, millä heittää nyt. Joo, 120 metriä suoraan. Ja kylläpä käänti. Joo, tää on hirveän vaikea väylä. Tuo aika ohut tuo pilli, että niin se kiekko ei pääse oikein liikkumaan vasemmalle tai oikealle. Ja sitten matkaa on kuitenkin se 120 metriä, niin ne ei voi midariakaan välttämättä heittää. Ei kaikki. Ei kaikki. Kyllä siellä varmaan joitain oskareita löytyy. Ja Lauri Lehtisiä. Niin, jotka sinne niin. Mut katos tää. Tai näitä Mikael Räsäsiä. Olipa älyttömän hyvä heitto. Aivan mahtava heitto. Sanahan miten pitkälle meni tästä kuvakulmasta, on vaikea arvioida sitä, että kuinka lähelle koria päätä, mutta putille nyt joka tapauksessa. Aivan varmasti. Ja no siinäpä. Vau. Wow. Onpa hieno heitto. Tämä on tolppu. Osu tolppu. Herra jestas, mikä heitto. Hyvää päivää. Niklas Anttila. No siinä on Jesselle nyt sitten paineet, kun on nähnyt just 2 aivan huikeata avausta tähän, että laitaisi parempi. No vaikea tietysti parempaa laittaa, mutta olisi edes yhtä hyvä. Ja no, on hyvä. Katsotaan, mihin se päätyy. Niin, tuosta kuvakulma on ehkä vähän on armoton sen suhteen, että se näyttää, että jos se ei ole tuossa, niin se on tosi kaukana. Mutta todellisuus saattaa kuitenkin olla ihan putilla. Väinöllä on tuommoinen 17 metriä, 18 metriä tuossa. Tässä pitää olla melko tyytyväinen, jos pääsee putilla. Ai. Hyvä oli haku siinä. Oli ehdottomasti. Pikkusen matalaksi ja kyllä se kiukutti. Joo, näytty siinä keljutta. Jollekin kiveelle, kuka on herra. Niin. Väinö on herra. Eli 11 metriä näyttäisi olevan Jessellä putattavaa tässä. Se oli mainio avaus Jesseltäkin siis. Kyllä. Että ne ei jättänyt matalaksi. Laittoi vähän liikaa paukkua siihen ja saa heti perään putata uudestaan. Eli Niklaksen ja Mikaelin avaukset oli aivan mahtavia. No kyllä. En ole koskaan nähnyt 4 hyvää avausta tällä väylällä. Minä lasken nämä kaikki aivan niin kuin mahtavia. Jos pääsee puttaamaan tällä väylällä, niin se on ollut tosi hyvä avaus. No kyllä. Sieltä Väinö ja Jesse nousi paarit sisään ja siitä Mikaelille huikea birdie ja Niklakselle vielä. Vielä vähän huikea. Vielä vähän enemmän huikea. No äkkiä nopeasti tarkistaa, mitä tuulet siinä, että pääsit tuolta matkalta yllättämään. Joo, se on. Ammattilaisen merkki. Kyllä. Väylä 11 on todella haastava, vai mitä sanot? Joo, se on totta. Par 3 ja pitäisi päästä oikealle ihan kamalan pitkä matka ja joka paikassa on mäntyjä, muutama koivu. Joo, minä oletan, että ne kaikki jos yrittää tuonne korille, niin heittää jotain tosi alivakaata, joka kääntää ylite, että mahdollisesti lähdetään vähän niin kuin haiserista ja kiekko valuu kuitenkin tuonne oikealle, eli jotain alivakaata lätkää olettaisiin, että heitetään. Ja on leveitä rimmiä myöskin, että ei joo. Midarella ei heitetä enää. Hirveä matka tahotaan tuonne oikealle. Ei mitään hajua, mihin se meni, näytti kuitenkin väylää pitkin menevä. Eteeni. Eli toisin sanoen hyvä heitto. Joo, joo. Se on tuossa heti tuo
etuoikealla olevat nuo paljat männyrungot on se, mihinkä tässä niin kuin todennäköisesti heti alussa sen virheen tekee. Mikael ei sitä tehnyt, eikä tehnyt Niklaskaan. Tämä on kyllä hyvä heitto. Vaikka vähän aikaisen feidaakin, niin se on silti tosi kaukana. Ja siitä, jos vaan jää estetön paikka, niin pääsee kyllä pöydiputteen runaamaan. Aivan. Ja sitten on Väinön vuoro. Ja Väinöhän heitti. Päin mäntyä. Päin mäntyä. Se on onneksi kuitenkin keskellä väylää. Tuosta sen kolmosen pelaaminen ei pitäisi olla Väinön tasaiselle pelaajalle enää mikään suuri haaste. Joo, ja tämä Jessen kämmen nyt ei tietysti tullut yllätyksenä tässä. Että niin oikealle pitäisi päästä, niin kämmenheitollahan sinne pääsee myöskin. Vaikea nähdä, että niin tämä millään riittäisi korille asti. Ai ai, sieltäkin löytyy männyn runko ja siitä taas pelataan nyt sitten kolmosta. Vähän pää pyörii siellä tyytymättömyyden merkiksi. Mutta matka nyt ei tässä taida olla kuin tuommoinen 70 ehkä. 60. Eli semmoista. Ja erittäin hyvä. Tosta on, katsotaan putteria ja vippaat vaan sinne korilleen. Se on sillä selvä. Ja Väinö näyttää tässä, miten se toimii sitten. Rystyheittona. Putterin tosta noin ja vippaat vaan korilleen. No, korilleen. Niin. Vähän valuu, mutta niin kylläpä oli hienot lähärit molemmilla. Oli kyllä, ja mä luulen, että Väinö kyllä ehkä vähän hakikin tuossa salaa haaveli semmoista, että jos se voisi laittaa. Sen sijaan Miksu ei haaveillutkaan. Joo, oli vaikea paikka. Mutta onko Niklaksella minkäänlaista? Joo, siellä kuusen okset rapsuttelee mukavasti selkeä, mutta sen verran asettaa kuitenkin haastetta tuossa, että ei ole muuta laittavaa kuin kori alle. Joo. No sillä ei tällä väylällä hävinnyt mitään, että tilanne pysyy savana olettaen, että kaikki tämän putin tässä koetaan niin pois. Paria korttiin, kooria parttiin. Siitä sitten Miksulla 5 metriä matkaa ja ei ongelmaa. Ja miten sä olit itse pelaamassa tuolla Pro Tourilla Tampereella ja meikin kävin sinua moikkaamassa siellä. Oli aika paljon yleisöä. Oli mukava varmaan pelata. Niin, siis erityisesti siis meillähän oli yleisöä, että ne ei siinä hullumpi ollut heitellä. Niin, se on mukavaa, kun että vaikka ihan tuolla kärkisijoistakaan pelaisi, niin siitä huolimatta niin yleisöä riitti. Ja se on hyvän Frisbee Golf-tapahtuman merkki kyllä. No kyllä on, joo. Ei mitään hatun nosto vaan koko Tampereelle. Että niin. Minä olen aina tykännyt Tampereen radasta, vaikka mielipiteitä jakaakin. Niin. Sitten on näistä mielipiteen jakajista, niin tämä on ainoa väylä, mistä minä en pitänyt. Että siinä on niin hirveästi puuta, että niin vaikea sanoa, että mitä tähän pitäisi heittää. Niin tästäkin, tämäkin on näitä väyliä, että vaikka puolet noista koivuista kaataisi, niin sillä silti olisi paljon puuta. Joo. Että niin, siis totta kai sen nyt korille yritetään heittää, mutta minkä kolon valihet, niin se on vähän itsestä kiinni ja niin. Siellä voi olla senkin kolo eessä, niin lisää puita. Että niin. Siitä Mikaella ei ihan onnistunut avaus, eikä näytä kyllä Niklaksenkaan avaus kyllä siltä, mitä on varmasti mielessä ollut. Antaa Väinölle nyt hyökkäyksen paikka. Joo. Se vähän vaikuttaa sitten, niin siinä ei ole näilläkään kavereilla ihan niin kuin vielä varmuutta, että mitä tässä yritetään heittää. Että tuonne puita päin ilmeisesti. Tai sitten tuohon. Oho, sehän meni pitkäksi vaikka kuinka paljon. No niin meni. Mutta putilla ollaan. Kyllä. Ja hyökkäyksen paikka. No aivan. Katsotaan minkälaisen kolon Jesse tuolta löytää. Että hyvän näköinen kämmäheitto. Todella, todella hyvän näköinen kämmäheitto. No siinä oli. Siinä olisi näköjään se kolo, mitä tähän pitää yrittää. Laitahan Randy muistikirjaan toi heitto ja lähdetään käymään tuolla sentterillä vähän pelaamassa. Joo, käydään kokeilemassa. Tuommoinen perus 25-metrinen putti ja alapanta. Todella hyvä haku.
Katsotaanpas mitä sieltä. Niklas. Todella pitkä putti tämäkin. Jaa, ihan hakua oli mielessä, mutta pitkäksi meni. Joo. Ja nyt on tässä nyt sitten Väinöllä vaikea putti. Nämä on tärkeitä koivu, koivu pitää kiertää, mutta nyt olisi mahdollista ottaa yksi pois. Ai, ei piru. Onnistu. Aavistuksen lyhyt. Siinä Niklas varmaan huokas saman tien, että huh. Ja ei muuta niin. Kuin, no jäi sillä aika paljon putoattavaa vielä. Mutta se ei niin haittaa. Paljon. Ei niin paljon. Joo. Joo, vaikka tässä tämmönen spirittiliiku frisbee golf onkin, niin, tota, niin ja varmaan jätkät hyvin on, tuntee toisissa ja on niinku kavereita, niin ei tuossa varmaan Niklasta harmittanut, että Väinö ei saanut puttia sisään. Niin, ja kai sitä nyt pitää olla rehellisiä. Yksilölajihan tää on, niin. Että ne. Kyllä. Ja Jesselle nosto birdi. Ja näin todella sitä on. Jesse on. Siellä se on noussut tuota kuitenkin jo kohta Väinön tuota kantoja tuossa kolkuttelee. Että. Joo, jännittäväksi menee. Sitten onkin 152 metriä. Siinä on kaksi koivukujaa, kumman valihet, vasemman vai oikea. Ja pitäisi korille päästä. 152 metriä par kolmonen. Sulla lähtisi ihan vaan perusputteri heitto. Joo, joo, varmaan neljäkin kertaa lähes. Sanoin jo viimeksi tässä Wildcard Openia selostaessa, että useimmilla muilla radoilla tämä olisi par nelonen. Mutta ei täällä. Ja sinne jää puoleen väliin väylää. Jesse avaus ja nyt sitten Mikaelilla mahdollisuus päästä hyökkäämään. Hyvä linja. Oikealle, lähteekö vähän liikaa feidaamaan liian aikaisin ja näin käy? No siitä ei kuitenkaan ole tuohon korille matkaan. Joo, sillä 20 reilu metriä, niin se on varmaan ihan kuitenkin, ei varmaan loputtoman tyytymätön kuitenkaan tuohon heittosaa olla. Tuskin, että tässä on, tämä on niitä väyliä, että ne, ui, kun sinä mennään puita nuolle. Joo. Niitä väyliä, että ne paari ei harmita. Mm. Että melkein huokastaa helpotuksella, jos saadaan se baari tältä väylältä. Mutta birdiä tietysti kaikki nämä kaverit haluaa. Väinölle on siellä ovet auki. Ja linja näyttää aivan mahtavalta. On muuten hyvä heitto. Nyt pikku feidi sinne. Pikku mekaaninen feidi sinne kohti koria. Ja oli, wow. Wow. Olipa kyllä mieletön heitto. Siinä vaikka pikkusen olikin tuuriakin jopa tuon puuosuman kanssa, niin kyllä tämä silti lähtökohtaisesti oli vaan niin törkeä hyvä heitto, että kyllä tuosta toi birdie-paikka niin on täysin ansaittu. Joo, kyllä siis veikkaisin, että kiekko olisi silti hyvin lähellä ilmankin tuota osumaa. Ehdottomasti. Ja Väinö tarvi tuon. Joo, kyllä nyt on aukea mahdollisuus nyt päästä haastamaan Niklasta tuon voiton suhteen. Jessellä vähän jäi lyhyeksi, että tulee olemaan vaikea paariputti tossa. Niklas kuitenkin pääsi niin pitkälle, että tästä pääsee puttaamaan ja edessä joku yksi koivu on, mikä pitää päästä kiertämään. Tämä olisi hurja putti. Ui. Yläpanta. Sillä olisi tuolla olisi katkaistu Väinön selkäranka. Ja se ei ollut kaukana, että siihen pieni nikan murtuma saatiin aikaiseksi. Joo, ja Mikael heitti vaan tuohon korin alle, mutta Jesse kyllä ajaa tätä. Pakkohan se on. Lyhyeksi jäi, mutta siitä sitten bogeykorttiin. Niklas puttaa paaria ja vieläkään ei ole nähty Väinön birdie-puttia. Se on tosi lähellä se avaus. Aivan. Kehtaski. Olipa kyllä hyvä. Häppeä. Näin hyvää avausta ei tarvitse kenenkään hävetä, ei eikä tarvitse Väinönkään. Ja hieno birdie korttiin. Ei varmasti ollut montaa birdieä tässä kisassa tältä kyseiseltä väylältä. Ei varmastikaan ollut. Jesse pelaa sitä bokin korttiin. Ja kyllähän semmoinen vähän harmittaa. Ei se tarvitse välttämättä sille siniselle korille kostaa sitten kuitenkaan. Se oli sen korin syytä. Kyllä me kaikki se nähtiin.
Matti. Hei, kun meillä on ne pikkujoulut tulossa, niin sähän voisit viritellä sinne valot. Joo, kyllä. Matti! Ja kiitoksia sponsorillemme ohjelmatoimisto Itäpuu, tapahtumatekniikkaa, ohjelmaa ja suunnitteluapua tapahtumien järjestämiseen. Väylä 14, bar 4, avataan hirvittävän kapeista paikasta jälleen kerran. Joo, tässä haetaan vaan niin ei kovin pitkää sijoitusta, ehkä 60, maksimissa 70 metristä. Katsotaan putteria, midaria, veikkaisin pojat tässä heittää. Yritetään saada semmonen kevyt kuluma siihen kiekkoon, että mennään kuitenkin pääasiassa eteenpäin, mutta kierretään nuo puut. Ai ai. Se oli kyllä todella harmillinen. Ja Väinö itsekin tietää, että tuohon ei ollut varaa. Niin. Just äsken tuli otettua birdie, jolla pääsee saamaan vähän otetta tuosta Niklaksesta ja sitten heti perään tuli annettu se heitto pois. No, saa nähdä mitenkä tuossa nyt sitten. Siinä on kakkaa sisään kengissä. Mutta se on mukava, jos on astumassa sisään, niin voi peistä tuossa rapsutella kengät puhtaaksi. Joo, justiin. Kohteliasti. Ja mutta liian sisältä oho meni tääkin ja eipä tullut Jesselle etuon, anteeksi, Niklakselle etuon tuosta Väinön pienestä epäonnistumisesta. Sepä tähän menee jännäksi ihan loppua kohti, että ne. Minä ootin kyllä, että ne. Oi, katrolli. Ja olipa hirvittävän pitkä. Ihan meinas lähteä takaisin päin jo. Nähtiin muuten nolla hyvää avausta tässä. Joo. Hyvin yllättävää. Joo. Sinänsä siis tosi vaikeahan tämä avausheitto on. Siitähän ei kukaan ole meidän kanssa eri mieltä, mutta kärkiheittoa sitten odottaisin kuitenkin, että joku sen tämä olisi tuon saanutkin. Joo. Eipä siinä. Tässä näkee, että niinku avaat liian jyrkäksi tuo avauksen, ettei päästä väylälle, niin tätä on tarjolla. Joo, polvelta putataan takaisin väylälle. Väinö teki sen ja Niklas teki sen. Ja sitten samaan tekee Mikael siellä. Mikael ja mitenhän sitten Jesse on tuolla oikeassa reunassa vielä. Sen verran pitkä, että ei pääse vielä puttaamaan takaisin väylälle. Tässä on vielä hieno ohut mahdollisuus pelastaa paari aivan uskomattomalla heitolla. Tuli kyllä hyvä. Joku tuon näköinen se on. Erittäin hyvä. Katsotaan, pystyykö Väinö vastaamaan. Väinöllä on just niinku metrin verran paremmassa paikassa tuo kakkosheitto. Kyllä. Pitää päästä kääntyä vähän yli ja justiin tästä kulman takaa. Taitaa olla putin. Aplodit antaa ymmärtää, että ne on tosi hyvässä paikassa. Kyllä tuo heitto oli kilometrin vaikeampi kuin tuo avaus. Kyllä. Jaha, Jesse on ihan vaan metsän siimeksessä. Heitti näköjään taas mehtää. Ja siellä se jossakin on. Joo, ei. Tuo on pahaa mennä sanomaan. Niin. Mutta aika varmaan on siitä, että birdie ei putata tuolta. Mikael lähtee hakemaan. Melkoinen liitytys. Mutta se tuli sen verran kauas, että sille pääsee kuitenkin estettä puttaamaan, vaikka matkaa toki on toistakymmentä metriä. Joo, siis yllättävän lähelle koriin. Näytti kyllä minusta, että se oli menossa ihan muu. Täällä on nyt sitten Jessen kolmosheitto. Joka jäi tuohon puitten taakse. Siitä varmaan hyvin vaikea päästä puttia yrittämään. Kyllä. Mutta sitten on par putti. Tämä on varmasti yli 10 metriä. Olipa hienoa putti. Kyllä on Niklas näyttää nyt tänään useampaan otteeseen tuolla pitkillä puteilla, että tätä on tultu hakemaan voittoa. Kyllä oli hieno putti. Ja sitten pitää muistaa, että ei nuo ole mitään semmoisia, että no jos tää menee ohite, niin saan paha. Se on melkein pakko saada tässä vaiheessa. Niin, painet on kovat. Oho. Oh voi ei.
No, onneksi ei mennyt kuitenkaan tuon kauemmas. On tietysti 7 metrin paluuputti tuommoisesta, niin on tietysti ikävää, mutta mahdolliset oli vielä pahempaakin. Kyllä, katsotaanpas miten Mikaelin baari on hyvä. Vau. Wow. Mahtavia putteja. Mahtavia putteja. Siitäkin saadaan uusit. Jep. Hyvin samanhenkiset putit, niin kuin teknisesti samanlaiset putit oli Mikaelille ja Niklakselle. Kyllä. Pienen hysseen sinne sisään. Harminnallinen poki Jesselle, mutta siinä oli kyllä vaikeita paikkoja, että eipä siitä mihinkään pääsi. Ja vaikka Väinö pisti aivan käsittämättömän hyvän niin kuin kolmosheiton tuonne hankalasta paikasta hankalaan, tai niin kuin erimmäisen hyvään paikkaan, niin ei silti saanut etua. Ei. Niklas puttasi itsensä yhtä lailla pitämään tuota kahden heiton eroa. Ja sitten tullaan väylle 15. Tässä on taas pituutta kyllä ihan koko rahalla ja aika monennäköisiä haasteita. Joo, tässä on, niin pitäisi jollain konstin saada kiekko näille nurkille, josta tuommoisen pienen lammikon ylite pääsee sitten heittämään koria kohti. Jos ei pääse nuille nurkille, niin silloin ei oikein voi mitään muuta kuin palata baaria. Kyllä. Eli täältä tulee sitten Väinämäkelän avaus. Tuo oli aika hyvä heitto, tosi hyvä heitto. Hyville paikoille siitä vaikea, hyvin vaikea. Se olisi saanut olla metrin kaksi pitempi. Mm. Mutta niin siitä kyllä voi olla vielä mahdollisuudet birdie, eli ei olla suljettu sitä pois. Tällä heitolla melko varmasti on. Eläpä sano, joo. Ai. Aivan liian leveäksi. Siitä on birdie voi unohtaa saman tien. Ja kyllä. Paariakin joudutaan mahdollisesti vaan haaveilemaan. Joo, paari on ainakin taistelun takana. Nyt Niklaksella on kyllä parempi linja. Kääntää pitkälle ja joo, on hyvässä paikassa. Se on siellä. Varmaan on 100 metriä vielä korille. Ja saa nähdä, minkälaisesta jalansia sieltä löytyy. Jesse vippaa kämmene. On leveän näköinen, mutta tai mekaanisella feidillä tuohon. No joo. Siitä se tuski korille päästään. Ei ole mitenkään. Ja Mikaela tosiaan kyllä niinku huono tuuri kyllä siinä, että joutuu vielä noin hankalaan paikkaan. No, ai. Pääsee nyt sitten väylälle kuitenkin. Ja käykö tosiaan Jessillä sama homma, että tuo just tuommoisen pienen kuusen taakse tuossa. Siinä on tasan 2 kuusta koko väylälle ja ne onnistui Mikael ja Jesse heittämään niiden taakse. Niin, just mennä menikö just ja just? Joo. Kyllä oli lähellä. Mutta tässä näkyy aika hyvin, että ne hyvin lähellä ollaan sitä lampea tuossa, mutta kun on vaan niin huono kulma, että ei voi tehdä muuta kuin heittää siihen lamme eteen. Kyllä. Mut sitten tässä on Niklaksella kyllä hyökkäyksen paikka ja birdie on varmasti meissä. Matkaa on vielä, mutta ne onpa ihana heitto. Heitto on aivan mahtava. Ja sinne. Rinkiin kakkosheittoja. Siitä ei nyt on Väinö. Paha paikka. Hyvä paikka, mutta paha paikka. Ai. Aivan siis älytön heitto, että se on putilla. Pitkä on putti. On. Toisesta 10 metriä sanoisin, mutta niin olipa hieno heitto. Oli. Nyt on Mikaelilla kiekko väärinpäin kädessä. Tietääkö heitä? Tietäähän se. Kyllä se tahti. Granaattiheittoa haetaan ja sinne pääsy ringin ulkopuolelle väylän oikeaan reunaan, mut putille kuitenkin. Joo. Jessillä on putterikämmä heitto siinä jäljellä ja Jessehän enää sitä kamalasti epäonnistu, eikä epäonnistunut nyttenkään. No niin, Väinön birdie-putti. Matkaa on tosi paljon. Aurinko paistaa silmään ja ylämäkeikin on jäljellä. Ei. Hieman ohite. Ei voi mitään.
Siinä on tuota niin, niin Niklas taitaa olla erittäin lähellä. On siis, se kakkosheitto oli niin älyttömän hyvä, että ei mikään ihme, että pisti Väinölle vähän paineita. Aivan siis mahtava suoritus. Todella, todella hyvä. On vaikea väylä. On. Ja sieltä birdie-kortti ja ero kolmeen heitto, kun jäljellä on enää kolme väylää pelaamatta. Jesselle paari. Miksi sulle taitaa olla bogi tulossa ja Väinö pelaa tästä nyt paari puttia. Ei siinä ongelmia. Väinöllä on tää takaysin lähtenyt vähän tuolle haastavasti, että on paljon ollut birdie-putteja, mutta ei ne oikein ollut kuitenkaan ringissä. Ainoa birdie-putti, mikä oli ringissä, niin laitettiin sisään sitä väylä 13, mistä varmaan tyyliin kukaan muu ei saa koko kisassa ringin avattua. No eihän siinä. Väyliä on vielä kolme jäljellä ja näistä niin väylä 16 ja 17 on erittäin vaikeita, että niissä voi tulla useampikin heittoeroa. Viimeisellä väylällä tuskin hirveästi niin nähdään. Se on kakkonen tai kolmonen. Joo. Väinön tapauksessa ykkönenkin mahdollinen. Näin minä olen kuullut. Mutta niin katsotaanpa miten käy. Väylä 16, par 5, 300 metriä. Avauksen sijoitus on erittäin tärkeä tässä. Pitkälle pitäisi päästä. Se on tuonne mielellään semmoiseen paikkaan, mistä saisi tuon kakkosheiton suoritettua tuonne, että pystyisi tuonne mutkaa heittämään. Siinä on paha sanoa, miltä se Niklaksen paikka tuolla näyttää. Et ole käynyt siellä. Useammankin kerran tuolla puskassa. Muistan vaan se sun kakkoskerroksen heiton tässä, joka oli sanalla sanoen täydellinen. Niinhän ne yleensä tuppaa nuo minun heitot olemaan, mutta ne katsotaan nyt näitä vähän näitä keskinkertaisia avauksia tässä välistä. Ja vähemmän yllättäen Jesse heittää kämmentä, on kääntävää kiekkoa. Ja tässä on aivan mainio. Aivan mainio avaus. Kyllä. Ja sitten Miksu lähtee varmaan heittämään distance driverilla kohti tuota katsojakuntaa tuolla vastametsässä. Matala heitto. Joo, ei varmaan ajatellut noin matalaa heittää. No siellä se ollaan niinku, ne on varmaan kaikki 10 metrin säteellä toisistaan ei tuossa. Miksulla niin aika hyvälle paikalle meni. Joo, tästä on hyvä jatkaa ja kun kuitenkin kysymyksessä on par vitonen, niin tässä ei tarvitse korille yrittääkään. Ei sille tuossa korille ollut menossakaan. Olipas muuten erikoinen, kun otti puuosuuma ja siitä huolimatta liiti vielä noin kauan. Joo. Ja siinä se voidaan sanoa, että tasaa 50 metriä, koska siinä päästiin siihen keltaisen tolpan kohdalle. Että kyllä. Mainio heitto oli Miksulta. Vaikea paikka Niklakselta. Ja olipa onnekas puuosuma. Nimittäin tuo heitto, jos olisi tuonne mehtään mennyt, niin se olisi ollut yksi tai kaksi heittoa automaattisesti lisää. Kyllä, siis aivan tosi hyvä mäihä. Ja se jäi siihen 100 sentin kohdalle. Joo. Eipä ole helppo paikka Väinöllä. Mutta Väinöllä aivan mielettömän hyvä heitto siitä huolimatta. Ja sen takia. Ja siihen kanssa 100 sentin. Rinta rinnan mennään Niklaksen kanssa. Joo. Se ei varsinaisesti Väinöä palvele semmoinen, että ei. Mennään rinta rinnan. Mutta Niklakselle se kyllä varmasti sopii. Ja Jesse, avausheitto tuli näin kauas ja sieltä pääsee sitten heittämään tämmöistä pitkää SV-kämmäheittoa. Kylläpä oli hieno heitto. Oli kyllä. Siitä vielä sen verran on matkaa, että en ehkä Eagleen usko tästä, mutta ei pitäisi olla, jaha, ui. Kauris. Nauratti Niklastakin. Bumpit juoksentelee täällä yleisön seassa. Ne tuli katsomaan varmasti Niklaksen sirkilän putteja. Matalaksi jäi ja siinä avattiin ovi. Vähän oli Joo, se ei ollut kyllä missään nimessä sitä, mitä Niklas on hakenut. Sinänsä erikoista, että Niklas on kolme enemmän tai vähemmän epäonnistunutta heittoa tässä vähän lähettynä. Siitä huolimatta se on puuttamassa birdia kuitenkin. Aivan. Ja Väinöltä täydellinen, jälleen kerran voidaan sanoa, että yhdellä sanalla kuvattuna täydellinen kakkos. Tämä
kolmosheitto. Joo, siis tämä menee hirveän jännäksi, kun että ne pieni virhe tapahtuu jommalla kummalla, niin aina se sieltä rahastetaan pois. Kyllä. Oho, aika yllättävää, että Jesse jätti noin lyhyeksi tuo kämmenheiton. Tietysti tuossa vähän varmasti helpostikin pelottaa tuo takana oleva järvi, että jos sinne, tai lampi, että jos sinne jos liian pitkäksi heittää tuon lähärin, niin sitten voi olla, että paitsi että tulee lisää heittoa, niin voi myöskin menettää sen kiekkonsa. Jälleen tärkeä putti Niklakselle. Käänsin selkässä jo puolessa välin lentoa, ilmeisesti tiesi jo hyvissä ajoin, että tää ei ole menossa sisään. Väinölle aukeaa ovi. Kyllä. Kyllä me varmaan päästään ihan viimeiselle väylälle asti jännittämään tätä kisoa. Että. Kuitenkin Jesse pääsi puttamaan pöydän sisään, vaikka jättikin sen lähänsä vähän lyhyeksi. Olen varmasti tyytyväinen, että sai tämän birdin tähän otettua. Joo. Kyllä se varsinkin, kun että se kakkosheitto oli niin hyvä, että varmaan jopa vähän harmitti tehdä vähän pitempi putti tuossa. Niin. Vainoa ei siis ihan harmita kyllä putata tätä birdia. Ja siitäpä Niklas napauttaa itselleen paarin sisään. Ja homma on semmonen, että kaksi väylää jäljellä, kaksi heittoa eroa. Joo. Ja seuraavalla väylällä voi tapahtua ihan mitä vaan. Siinä on kyllä niinku lukemia tarjolla kyllä. Joo, jos jollain väylällä on, niin tällä on kyllä numeroita tarjolla. Eli väylä 17, niin siinä on maailman pienin kolo tuossa. Tuo on semmonen, että tuosta tämmönen leveäharteinen mies, kun meikäläinkin niin joutuu välillä vähän poikittain kulkemaan tuolla kylki eellä, että mahtuu tuosta välistä menemään. Ja jos ei pääse avauksella tuosta pihalle, niin siitä melkein automaattisesti ainakin kaksi heittoa joutuu käyttämään, että pääsee tuonne edes yrittämään korille heittoa. Aivan, aivan. Eli tämä on kovat on panokset tässä avauksessa. Väinö lähtee rystylle. Joo, Väinöhän tietysti on tunnettu näissä metsässä putteria heittämisessä, niin sieltä kääntää vähän liikaa, mutta... Siinä, joo, sinne se jäi. Siinä on paaria pelataan tuolla, että niin siinä ainakin birdin voi unohtaa saman tien. Jesse luonnollisesti lähtee kämmenelle, joka vähän leveäksi lähti sekin. Ai ai. Joo, ei siitäkään ole birdia tuossa. Ei, kyllä se on vaikeita paikkoja. Miksi sun heitti maahan, mutta tää tulee vaan läpi ja... Olikohan tarkoituksella? Haluaisin sanoa, että oli. Minäkin haluaisin sanoa. Tuo hymy kertoo jotain muuta. Punaa nousi poskille, mutta hei, ei se mitään. Sovitaan, että se oli tarkoituksella. Kyllä. Ja nyt. Ai, oi, jai, oi, ja oi. Tuo on se pahin mahdollinen tässä vaiheessa. Ja nyt, vaikka ei nyt Väinöllä... missään nimessä paras mahdollinen tuo oma avaus ollutkaan, niin se on kuitenkin yhden heiton parempi kuin tää. Kyllä, elikkä... Joo, se jäi lyhyeksi nytten tuo Niklaksen kakkosheittokin ja siitä nyt on, sanoisin, että bogey at best. Joo, ei siitä niin tuskin enää paaria tehdä. Joo. Jesse on kuitenkin semmossa paikassa, että se pääsee putterilla heittämään tuohon nurmikolle. Ja Väinö on sen verran pitkä, että siitä pääsee sillä. Nyt on kuitenkin leverimmästä kiekkoa kourassa ja nyt haetaan sinne greenin suuntaan jo tästä. Tämä jos menee perille, niin se on uskomattomin heitto, mitä minä olen herranjestas. No, ei sentään perille mennyt. 30 metriä korille on vielä tuosta matkaa melkein. Niin tuosta on kuitenkin se paari on helppo tehdä tuosta. Joo, ja nyt se onkin sitten Niklakselle. Tuli selkeästi enemmän paineita tähän heittoon, että ne... Joo. Ja siitä on 53 metriä korille tuosta paikasta, että... Ei pitäisi olla ongelmia sitä bogia ottaa, mutta bogi on tosiaan parasta, mitä tuosta on tulossa enää. Kyllä. Jessellä on mahdollisuus pelata itsensä pari putille tästä, jos tää heitto onnistuu. Ja... Liian sisältä... Ui, kun nuolee puita! Ja... Liian sisältä meni toi heitto, sen näki jo. Hyvissä ajoin, että toi ei tule ihan perille asti jaksamaan, mutta siitäkin siitä nyt ei korille jäänyt kuitenkaan kuin, mitähän sanoisin, 15.
Oi, se meni kauas. Reipa ilkeä potku. Mut jäi kuitenkin ihan tommonen niinku pelattava kämmenheittopaikka tuohon. Joo, kyllä on niin. Asiat vois olla huonommin varmasti. Ehdottomasti. Toista kun ois metri vasemmalle ollut, niin ois ollut vielä merkittävästi hankalampi. Sieltä ne pitkähkölle putille, mutta putille. Kyllä, kyllä. Ja tuo korihan on tuommoisen nyppylän päällä. Ja siitä ohiputtaaminen kyllä johtaa automaattisesti kyllä pitkään paluputtiin. Ja helposti tulee pari heittoa lisää sitten. Niklas toivoo, että lyö jarrua jo. Jarrua lyöty. Tässä se nyt on. Vähän on birdiputti. Kyllä. Kori alle hakee vaan. Näyttäisi ihan, että ne ollaan tyytyväisiä tuohon yhteen heittoon, mikä saadaan tältä väylältä. Ja sitten päästäänkin viimeiselle väylälle jännittämään, että miten käy. Niin, ja pitää muistaa, että Niklaksella kuitenkin on vielä vaan matka ja ylämäkiputti tuossa sen bogeyputille. Joo. Et tässä ei ole mitenkään itsestäänselvyys, että se jäisi vaan siihen yhteen heittoon tämä etu. Olettaa, että vain on laittanut tuon 4 metrin sisään. Aivan. Jessellä on vielä vähän puttia jäljellä. Laittaa vaan korin alle. Oho. Hyväksyy tuloksi. Siinä otettiin myrkkyä. Joo. Ja nyt Niklaksille tosi, tosi tärkeä putti. Tätä ei voi laittaa alle. Ei millään voi. Se on niin muuten Väinö tulee tasoihin. Mahtavaa putti. Kyllä on siinä nuorella pojalla ollut koko kierroksen, tiedätkö, niin jo iso kasa tiiliskiviä varmasti ollut niskassa. On varmasti, kyllä. Ja hyvin on kestänyt paineet. Tällä välillä oli isot epäonnistumisen mahdollisuudet, mutta siitä huolimatta pelkällä bokilla selvisi. Väinölle paria. Tosiaan tilanne on kutkuttava. Kyllä. Viimeiselle väylle tullaan ja yhden heiton ero johdossa. Ja tämä viimeinen väylähän niin minulla Helsingin Sanomat ilmoitti, että Väinö heitti tässä ykkösellä sisään. Ensimmäisellä kierroksella Väinömäke lähetti holarin. Ja nyt jos Väinö pystyisi holarin toistamaan, niin olisi kyllä melkoiset painot Niklakselle. No joo. Siinä se olisi kyllä niin harvinaista herkkua, että ne joutuu ehkä niin hattuni syömään, jos semmoinen tapahtuu. Joo. Mutta hei. Kori sijaitsee tuommoisen nyppylän päälle ja tässä tuulet aika monesti vaikuttaa paljon tuohon heittoon. Joo, kaikki niin haluaa varmastikin sen kiekon saada tuohon toiselle tasolle alas. Elikkä hirveän tärkeää on tuo nopeuskontrolli tähän kiekkoon. Väinö valitsee putterin, hyvin hyvä samanlainen heitto kuin se holaari. Äärimmäisen hyvä linja ja wow. Varma pöydä. Nyt tuosta mä rakensin sanoa, että tuo on varma pöydä. Se on 3 metriä. Ja taas tuli 20 kiloa tiiliä Niklaksen hartialle. Siellä miten mies pysyy kasassa enää. Ja Niklas joutuu katsomaan kaikkien muiden heitot ensin tässä ja sitten vasta pääsee omaan heittoon. Eli viimeisenä heittovuorossa niin kyllä tässä ehtii niinku jännittää. Ja ei aivan jaksanut perille asti. Ei huonoin mahdollinen lopputulos. Tuossa on kuitenkin, se on 10 ringissä. Joo. No niin, nyt se on. Ja niin kuin Jessehän tosiaan otti tuplapukin äsken sille. Aivan. Linja näyttää hirveän hyvältä. Ja on wow. Metrin päähän Väinöstä. Kyllä nyt voidaan melko lailla varmaksi sanoa, että kyllä taas Niklas viedä tämän kisaan. Katsotaan vielä ne putit, että ne niin hullumpiakin nähty, mutta ne niin, muistan kyllä täältä Tampereen Disc Golf Centeristä erää SM-finaali, jossa voittoputtia putattiin 3 metristä alapantaa. Jesse ei ollut tyytyväinen tuohon kämmen avaukseen. Eikä pidä ollakaan. Pitkälle putille jouduttiin sinne. Onpas mukavasti yleisö. Kyllä on päässyt tamperelaiset lähtenyt liikkeelle. Siellä oli kaunis päiväkin tuossa sunnuntaina. Joo vain. Ja mikä ette. Mukavahan se on katsella, kun nuoret miehet heittää muovia. Joo, sinne Jesse ottaa paarin pois, heitti tuohon korin juurelle. Mitähän se Mikael? Varmasti ajaa. Ei ole enää mitään tavallaan niin kuin hävittävää tässä. Tai en tiedä, voi olla paljonkin, mutta voi olla tosi paljonkin. Niin, rupesin itse miettimään, että
että aika paljon on niinku, aika paljon loppuksi rahaa pelissä tuossa. Mutta tota, no, siitä on sitten Boki ilmeisesti tulossa. Mikael on kuulemma ollut tuota niin paljon mansikkamaalla töissä, että poiminut mansikoita koko kesä, että pääsee näihin kisoihin. Niin. No niin, ja nyt sitten Niklas Anttila, birdie putti for the win. Kyllä. Voitosta putattiin. Ja... Kyllä siis, kyllä varmasti on helpottunut olo. Oli kyllä paljon mahdollisuuksia hävitä tämä kisa, mutta tota, ei ottanut mitään niistä mahdollisuuksista. Ei. Mietin nyt, että itse joutuisi tuolla kierroksen pelaamaan, että niin Väinö huhahtaa alusta loppuun niskaan. Ja yhdellä heitolla Väinön Mäkelä minus 15 kolmikierroksen yhteistulos ja kakkossia. Hieno oli tuota niin, Väinönkin peli, että ei, ehdottomasti. Ole, ei tarvi hävetä tuota ollenkaan. Ja siitä Mikaelle vielä bogikortti ja Jesse taputtelee baarin pois ja meidän Tampereenkin saa palaamassa. Kyllä. Ja hyvä yleisö, Prodigy Disc Pro Tour Tampereen osakilpailun avoimen luokan voittaja Niklas Anttila. Tuo onkin hyvä väylä lopettaa tuohon tälle kyseiselle väylle, kun siinä ollaan valmiiksi tuommoisella vähän niin kuin palkintopalli. Joo, siinä tuota ne... Siinähän me nähdään nyt sitten tulokset, että ne... Joo. Niklaksella miinus 5 kierros riitti. Väinö miinus 8. Huikee finaalikierros. Bogey free. Bogey free miinus 8. On mutta kyllä. Ei riitti. Ei riitti. Ja tota... Minä jäin kyllä... Siis tykkäsin tästä kisasta kyllä ihan mielettömästi. Oli en siis ollut, mahtava kisa. En ollut kattonut tuloksia etukäteen ja sain kyllä ihan niin kuin kädet hikolla tässä tota... Märäksi sillä, että katsoa, että miten tässä käy. Ja Jesse tosiaan sai pitää kolmannen sijansa tuolla miinus 7 tulokselle. Ja Mikael Räsänen tipahti. Pari sijaa alaspäin. Ai, viimeinen väylä merkkasi kuitenkin. Sen kun olisi putannut sisään, niin se olisi ollut miinus 4 ja 5 sijaa sille. Sielläpä tuota, niin sitten on vanhempia ukkoja. Kari Vesala, Ville Viitanen ja naisissakin Anna Elovee. Ja naisten finaali näkee sitten toiselta kanavalta. Kyllä. Varmasti jännittävää katsottavaa sielläkin. Mutta hei, olipa mukava. Kyllä. Ja hommahan jatkuu tässä nyt sitten vielä pitkin kesää näillä erilaisilla kisoilla. Julkaistaan tuossa sitten vähän lähempänä tuolla sosiaalisessa mediassa, mitä kaikkea me ollaan kuvaamassa vielä. Mutta tässä vaiheessa suuret kiitokset kaikille katsojille ja ei muuta kuin hyviä heittoja.